katsomme nyt viimeistä uutta työkalua, mikä on ilmestynyt tänne palettiin. Jos tämä ei vielä näy, voit käydä tässä omat sovellukset sivulla ja voit liittää uusia tai poistaa olemassa olevia. Ja se tehdään näin. Unpin tai pin. Mikä tämä delve sitten on? Yksinkertaisesti sanottuna delve on vain työkalu, millä voit nopeasti ja visuaalisesti tarkastella mitä dokumentteja, mitä olet Office 365:ssa äskettäin käyttänyt. Eräänlainen OneDrive Favorites. Eli tästä löytyy omat tiedostoni. Eli tässä näen, mitkä videot olen liittänyt Office 365:n videotyökaluun. Tässä näkyy myöskin ne tiedostot, mitä on jaettu minun kanssani. Eli työkaverisi, jotka ovat jakanut tärkeitä ja usein käytettyjä tiedostoja sinulle, näkyvät siis tässä. Ja aloitussivulta sekä omat että muiden tiedostot näkyvät tässä yhdistettynä. Aloitussivu tarkoittaa siis sitä, että tästä näet sekä omat että muiden ajankohtaisimmat tiedostot.